Terve! Minä olen venäläinen Kirill ja minä opiskelen nyt suomea. Mutta jostain susta en ole vieläkään suomalainen. Mitä mä teen? Jo edellisissä videoissa me totesimme teidän kanssa, että suomen kieli on varsinkin vaikeaa ulkomaalaisille. Mutta kieli ei sinänsä riitä. Sä tarvit jotain muuta, jotta susta voisi tulla oikea suomalainen. No miten sitten tulla oikeaksi suomalaiseksi? Tänään minä paljastan teille kaikkien suomalaisten pimeimmän salaisuuden, joka joka ikinen suomalainen tekee aavistamattakaan. Ja se on... Okei. Anna mä selitän sulle. Mun tosi tarkkojen tutkimuksien mukaan kaikki suomalaiset käyttää sitä samaa ilmettä päivittäin. Otetaan vaikka esimerkiksi kaikkien YouTubettajia. Mut sit kun nyt tulee se koeviikko. Tai muualle. Katsomaan sitä. Suoli. No en mä kyllä tämmösiä ilmeitä tee, kyllä mä oon ihan normaali ihminen. Ja nyt minä todistan käytännöllisiä esimerkkien avulla, että sinä teet sitä päivästä toisen sitä samaa ilmettä. Mennään nyt kattoo näitä tilanteita. Kun astut sisään hissiin ja siellä on jo joku. Kun istut bussissa ja joku epämiellyttävä ihminen astuu sisään ja istuu juuri sun viereen, vaikka bussissa on oikeasti muitakin vapaita paikkoja ja oot silleen vaan... Kun sun lempijoukkue hävis... Kun joku pierasti sun vieressä ja sit tiedät tasan tarkka kuka se oli, koska huoneessa teitä oli vain 2. Niin. Kun jonotat makkarakouluruokalassa ja edessä olevaa ottaa just sen viimeisen, niin oot vaan silleen... Kun joku puolituttu tulee vastaan ja sä oot epävarma siitä, että kannattaako moikata häntä vai ei. Ja paras ratkaisu siihen on... Kun joku random tyyppi istuu sun viereen bussissa ja alkaa kertomaan hänen kuulumisiaan, niin oot vaan silleen... Kun et tiedä miten järkevästi voit lopettaa sun puheenvuorosi, ja se oli sitten siinä. Kun yrität väittää, että sä et tee sitä ilmettä, en minä kyllä tämmöstä tee. En. Ei missään nimessä. Kun sua ärsyttää, jos joku tuli myöhässä ja sä et vihti sanoa sitä hänelle. Kun joku kertoo vitsin ja kaikki repee sille vitselle, mut sä et ymmärtänyt sitä pointtia ja oot... Kun joudut olemaan sellaisen ihmisen kanssa, josta et pidä, mutta silti yrität esittää ystävällistä moi. Kun oot eri mieltä, mutta sä et kehtaa väittää vastaan. Kun kaverillisen lähettää sulle kuvia palilta ja sulle ei edes riitä rahaa makaroneihin. Kiva. Kun et kuullut mitä sulle sanottiin ja kysyt eka kertaa, ai mitä sä sanoit? Sit sulle toistaan se sama asia uudestaan, sä et vieläkään saanut mitään selvää. Siis mitä? Ja jos et kolmannellakaan kerralla saanut yhtään mitään selvää. Joo. Kun sua kehutaan ja sä et osaa reagoida siihen mitenkään. Kiitos. Joo. Ja jokaisessa epämääräisessä tilanteessa ylipäätänkin. Jee! Jos olet vähintään tehnyt sitä samaa ilmettä, niin pistä nyt peukku ylös, niin katsotaan kuinka monta täydellistä suomalaista täältä löytyy. Ja hei, pistä kommenteissa ihmeessä näitä sun tilanteita, missä sä oot viimeksi käyttänyt sitä pokerface-ilmettä, niin katsotaan ja ehkä kootaan jopa toinen osa tästä niinku tämmöisestä videosta. Me nähdään, minä olen Kirill, eks vaan?